looking good. Mr. Bartender, would you please do something really nice and sweet, but not too sweet, darling. Oh, it's really sweet. That's okay. Oh, por favor. It's really sweet. Oh, God. Like yourself. Thanks. Niin, tervetuloa tänne hetkeksi hiljentyneeseen Alabaman baariin. Muut lähti syömään, mä päätin jäädä juomaan. Tänään mä opetan teille, miten tehdään vodka martini Alabama style. Vodka martinia varten tarvitaan jäitä, oliivi, Boston shakeri, lempinimeltään Tini, jääkauha, vodkaa. Sitten tarvittais kuivaa vermuttia, jota meillä ei ole, mutta koska me tehdään molemmat nää nyt vedestä, niin tää Ginipullo markkeeraa vermuttia. Tuoppi, tyhjä tuoppi ja sitten tietysti tämä Martini-lasi. Ihan ensimmäiseksi varsinainen lasi, mihin Martini tulee, pitää saada jäähdytetty. Se käy kätevästi jäillä. Sitten otetaan tuoppi, johon myös laitetaan jäitä. Sitten otetaan vähän kuivaa vermuttia. Ihan pieni loraus. Me tarvitaan myös straineri, eli tarkoitus on, että tämä vermutti vaan käy näissä jäissä. Vermuttilouraus kaadetaan pois. Sitten otetaan vodkaa. Noin 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 senttiä. Sen jälkeen Boston shakeri. Ja sitten seikataan kunnolla. Siitä tietää, että juoma on sekoittunut hyvin, kun tämä tini tulee kylmäksi. Irrotetaan tämä tuoppi, kaadetaan nämä jäät pois. Valutetaan vodka marttiini tuonne lasiin. Lisätään oliivi ja se on siinä. Tällä viikolla, ensi viikolla toivottavasti vähän kuivempaa asiaa. Maistuu vedeltä.